puuha pete kulissien takana. Mitä lapsukaista? Tää on puuha pete. No laita avuolainen. Avaitaan sitä kuule. Aatte sen kohta. Niin. Nyt. Siinä. Vittu tekis mieli kaljoa, kun sun pitkää aikaa, vittu. Saa terve. Aiko olis tauon paikka? Ai vittu on sun tauko, mä mä saa teli sen. Ai vittu. No ne. Vittu on hyvä. Nyt lähdetään peltohommi. Alatko tullu? Äkkiä nyt! Pyrkkäle! Kala lähtee otamaan käyntiin! Vittu! Helvetti! Aika vittu lähes käyntiin, saatana! Me työntää! Takistartti! Por vittu! Pumppaa! No näin! Ei vittu! Eikö työnnä nyt perkele? Perkele! Pitää lähteä rakentamaan elokuvaa! Älä vetti! Mitä? Oh. Ah. Feel I've got to run away, I've got to get away from the pain you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere, and I've lost my life for a toss and turn. I can't sleep at night. Perkele, taas ne pääs karku. Vittu mä raskaan nyt sitten illemmalla. Joo. No niin. Eikä vittu lähetä rakentaa sitä elosuojaa. Vittu. Vittu hakka vielä. Tää voi pian tästä ennen varmiin. No niin. Ei vähän lähetä joo. Virta löytyy yhdenkin. Tahtona. Perstalkkaan. No. Liikettä siitä. Ai sinne kun tänne. Tää on levyttä. Hyvä. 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 Voitais sinäkin olla vähän hyvä yksi. Tossa on auki. Auki. Hyvä. Sinne vaan. Mitä sano oikein ruvut tekee? Pelkkä, ei ole tullut yhtään mitään. Haluatko vähän, niin mä näytän. No niin. Mikä vittu tätä oikein on? Et sano bensi. Sehän on sähköllä käytettävä. Tuleeko se olevansa kuin mestaria? Mä oon paikan pomo täällä Pärkälä. Äsken tajua, eh? Pärkälä, Pärkälä. Ei oska oo mitään hyötää, Pärkälä. Sitä on ollut tappua tällä moottorisahalla elävästi. Hyvää päivää. Aivan. Tämä puuhapeten maja. Oh. Voisitteko rakentaa koiralleni pienen asunnon? Selvä. No. Eihän tuo tehnyt mitään vähän aikaa. Tässä olisi 10 euroa päivän palkkaa. Kiitos. Tää laittaa se tuon. Milloin se on valmis? Se on tätä tuota pikaa varmaan huomenna. No hyvä. Minäpäs palaan sitten. No niin. Tällähän sai jo ison pullon viina. Mä oon mitään koiran koppia tekemässä, kun viinaa mä menen ostaa. Helvetti. Saanko tripin?
Perkele, se on mitään saa. Mä ostan niillä viinaa, kuule. Mä en kyllä mihinkään muuhun tuhulla kuin siihen. Tuleeko se eläväksi, hä? Nyt lähdetään syömään. Noniin. Joo joo. Papi. Mitä? Tarvitte. Noniin. Onko tuo nyt oikein viisastanut juoda noin paljon? Mitä? Vittu. Mitä sä sanot? Hyvää päivää. Päivää. Onko sinä nyt koiran kokkina? Odotapa vähän. Tämmönen tee se itse malli. Ai joo. No, laittaa se nyt sitten. Kyllä se itse saa joo. Tää nyt sitten. No. Joo. Näin. No, jätetään nyt tällä kertaa. Niin, mitä? Jätät se? Mitä tämä on? Häh? Ei asiakkaitakaan vittu. Vittu! Pyrki pois ja saatana ajatu takasi. No, helvetti. Mitä sä nyt siinä? Ah, nyt tulee sieltä. Kärästä. Ylös siitä. Vittu mikä ämmä. Mä lähden nyt tuonne lentää, saateri. Onpa kaunis, onpa kaunis. Moi. Käyks usein täällä? Vois mä tarvitse sulle jotain juotavaa? Onpa hyvä persi. No niin, nyt laitan kuule meille jatkoille. Tuloppa siitä. Mikä herratan peläti tuohon? Mitä? Vilkkaaks mun naismakua? Vittu. Tällainen kova. Vittu lähtee palasia! Mitä helvettiä? Mikä tämä nyt oikein? Eikö tuo linnun pääti sittenkin? Voi vittu! Pyrkkönen! Onneksi lampaat on keksitty. Mä heitän tuon helvettiä. On mulla täällä paljon lampaita. Kyllä lammas maistuu aina. Kyllä oli hyvä päivä. Vammasteni ei paikkaa. Eikö tuo vähän laitota nussia lampaita? Ei oo pöntönä. Täällä on vapaaksi. Tämmönen se puhavien yleinen päivä on. Viinaa menee.
Siinä se sitten olikin. By Bandit Brothers.